Joo, tässä taas. Ideologia tai maailman katsomus voi olla joskus niin vahvaa, että sillä perustellaan jopa tuhotöitä. Tai no, ei se mitenkään uutta ihmiskunnan historiassa. Sehän on itse asiassa täynnä tällaista, että mä uskon, että mä oon oikeassa, mä palvellaan oikeita jumalaa, ideologiaa ja muuta, mä pystyn tyrmäämään ton tyypin ja viemään kaikki sen tavarat. Tai tuhoamaan sen tavarat, ettei se pysty tekemään mitään tai muuta vastaavaa. Tässä on pieniä uutisia siitä, miten ilmastonmuutoksen torjunnassa olevia ihmisiä on päättänyt, että hei, käytetään vähän kovempia otteita. Että, tässä oli muutama metsäkoneyrittäjä, oli saanut huomata, että niin, työkoneita oli vähän kärsinyt, että se joutuu viemään työpäivän päätteeksi koneet pois alueelta ilkivallan pelossa. Eli kun tässä oli Helsingin Pirkkolassa Oudenburgin yritys sai tehtäväksi keskuspuiston uuden urheiluhallin tieltä tehtävää metsäpalsta, niin kuin kaikki poistaa sinänsä, että okei. Ja sitten vähän riski kasvoi, että pelätään, että ne polttaa koneita. Useita koneita on sotkettu tai heitellään kananmunilla ja muita vastaavalla, ja meno on kuulemma pahentunut. Että, mä tiedän, että lähimetsien hakkaaminen harmittaa, mutta kaadosta ei päätä se palkattu metsäkoneen kuljettaja, niin kuin hän sanoo. Että koneyrittäjän mielenosoitukselle väärä kohde. Totta. Mutta se on helppo kohde. Useimmat hyökkää sen helpoimman uhrin kimppuun. Niin kuin avarassa luonnossa katsot, kyllä ne saalisteet katsoo sen savannilla, sen, ne leijonat, sen heikon seepran sieltä, joka on sairastunut, ehkä loukkaantunut tai muuta. Täysin terveen seepran kimppuun käyminen on aina riskialtis. Voi tulla kavio, joka halkaisee leuan, niin no, se onkin sitten nälkäkuolema siinä vaiheessa. Tai janokuolema, miten riippuu, miten pahasti tulee. Ja sama pätee niin kuin yleisessäkin mittakaavassa. Aktivistit niin kuin tässä tapauksessa hyökkää tällaisen kimppuun, koska no, sillä saadaan no, muutosta ainakin. Jos oikeasti kieltäytyy siitä, että metsäkone katsoo, että yrittää katsoa, että hei, vähän liian riskialtista mulle. Mä en halua, että mun työkoneet tuhotaan. Vakuutusmaksut ja muut kallistus sinänsä tästä saattaa tulla, ettei tää niin kuin kannata. Hei. Ja kyllähän se tietyllä tavalla toimiva strategia tässä tapauksessa olisi näiltä luontoihmisiltä sinänsä. Ja tämähän on tämä tilanne kai nykypäivänä tässä vaiheessa. Ja tässähän on kai koneyrittäjä arvostelee, että ihmiset ei ymmärrä luonnosta tai ilmastonmuutosahdistuksessa, että niin, metsä on jonkun omaisuutta, jolla oikeasti haetaan elantoa. Tässä on kai se tietynlainen romantisoitu näkemys niin kuin Amerikan alkuperäisintiaanista ja alkuperäisasukkaista, jaloja, villejä ja niin päin pois. Tosin niitä kututtiin, koska Euroopassa vain jalosukuset sai metsästä. Se, että normaalikansa metsästi Amerikassa oli kai jotain jaloutta sinänsä. Tosin siellä ei ollut kunnon kaupunkeja, eikä se ollut kehittynyt, niin kuin, no, en mä tiedä, olisi ne edes kunnollais pronssikauteen päässyt. Joillain alueilla oli hieman maanviljelystä, mutta ei ollut kehittynyt niin paljon. Ja mainittakoon, että alkukantaiset kulttuurit on hemmetin väkivaltaisia. Naisten oikeudet, toisten heimon oikeudet ja muut vastaavat, no, ne on vähän niin ja näin. Mutta tässä on se romantisoitu kuva siitä. Ja yleensähän tässä tapauksessa niin kuin tämän kaupungin, kun se halusi laajentaa, niin kaupunki oli se, joka vastasi sitä, niin kuin poliitikot ja muut vastaavat. Mutta ne oli kai saanut ääniä sinänsä ja iso osa ihmisistä kai tässä tapauksessa niin kuin sanoi, että urheiluhalli ja no, sellainen haluttiin sinänsä. Hei, urheilu on ihan hyvä juttu, ihmiset on hyvä, että jos ne liikkuu, kannattaa sitä kyllä ehdottomasti. Mutta tässä on kai tämä, niin kuin sanoin, ilmastonmuutoksen torjunnassa oleva tilanne. Oikeisiin ja isoihin syihin ei haluta käydä. Niin kuin sanoin, kuinka moni haluaa, että niin, ehkä Kiinan saastuttavat tehtaat kannattaisi, niin kuin, hei, kannattaisi meidän tehdä bisnestä. Niin, kansanmurhakin vähän vaikuttaa. Että eikö nämä olisi hyvä siirtää ne tehtaat kotimaan? Pitäisikö meidän rakentaa ydinvoimaa, että saataisiin saastuttavat energiamuodot kuriin? Joo, sekin voi olla ongelma. Tai oikeasti elää tulojemme mukaan, ettei otettaisiin koko ajan lisää velkaa tai printattaisiin rahaa. Oho, ei ne halua sitä tehdä, koska se aiheuttaa välittömän reaktion, jota vastustetaan. Paljon helpompi on kai mennä sen yksinäisen seepran tai koneyrittäjän paikalle ja sitten tuhota hänen koneitaan. Vakuutushan korvaa ne tietenkin. Tosin vakuutusmaksut nousee sillä yrittäjällä ja ehkä se sitten kärsii vähän siitä. Jos oikeasti haluat suojella metsää, se on kai mahdollista. Ryhdy metsäomistajaksi, osta metsää,
määrä suojelukohteeksi ja muuta. Hei, valtio, joka ei jossain määrin tukea, ei tukeekin sitä. Mä en ole ihan varma tästä asiasta kylläkään. Joku voi tarkistaa halutessaan. Mutta, kuten sanoin, helpompaa kohteita löytyy. Ei ne leijonat lähde sen norsun perään, ellei se norsu ole pahasti vahingoittunut. Ne koittaa löytää sen heikomman saaliseläinen sieltä joukosta, koska isojen ongelmien kimppuun käyminen on aina riskialtista. Tässä kaikki. Jatkuu.